Eso tiene que estar por aquí. Hidasti se liikkuu, tai näyttää näin kaukaa, että se on hidasti. Olisin kuvitellut, että se on vähän nopeamman näköinen tapahtuma. Tänne pitää sitä tuntitolkulla, ettei sinne alueelle mene kukaan, että jos siellä jäi jotain epävakaata kiveä siihen, että se saattaa irrota omin neuvoin, niin ne antaa sen siinä vakiintua. Sitten menee räjäytysspesialiset tarkistamaan, että on kaikki asennetut räjähteet räjähtänyt, ettei ole jäänyt suutareita. Niin, en tiedä, vaikka vielä olisi räjäys käynnissä, en osaa sanoa. Ei kuulu kyllä pauketta ennen. Silloin tällä kuuluu joku semmoinen niin pieni, että voi katsoa, että tuo yksi avupilvi tuossa, tai öljypilvi tuossa eessä, niin se vaan kasvaa ja se Mumbai.
Noin, sieltä sitten taas ruvetaan malmia rahtaamaan ylös. Toivotaan, että siellä on kultta. Niin, jos joku pitää joka kuudennessa autossa sitä lasketaan, että sitä on. Näin räjäytettiin superpitillä. Lähdetäänpäs tästä taas kylille.